Tässähän me ei puhuttu hirveästi, pitäisikö tänne mennä sitten? Ai, demarit. Vihreät vai demarit? Pitäisikö? Niitä me ei puhuttukaan silloin. Vihreätä me ei no niin. Olla vielä vasemmisto. Otetaanko tota niin? Tää, joo, SDP joo. Oi. Kuntiin haastamaan. Kyllä. No tulkapa haastamaan. Demarit puhuu, että Helsinki on niinku pelkästään punainen kaupunki. Ja mä oon tuonne Jukkejärvi helvetin hyvin. Otetaan asenteeksi numero yksi asunnottomuus. Kuinka demarit hoitaa asunnottomuuden tänä päivänä? Mä oon paljon ollut 3,5 vuotta asunnottomana. Pääsin yksityisen asumaan. Niin, demarit lupasivat silloin aikana mulle, että joo, se oli viime vaalikausi. Mä pääsin numero 2 tipahdintana, niin siellä 1000. No jonkun jälkeen niin mä ajattelin, että ei helvetin, ei, demari ei voi luota. Kaikki maahanmuutto tuli niin tämän jonon eteen. No, se oli asia yksi, mikä alkoi vituuttaa. Asia 2. Demarit on luvannut sijaisen tätä lapsiperheelle, yksinhuoltajille ja muille. Mitä lupauksia ei ole pidätetty? Mitä ei ole pidätetty? Mitä lupauksia? No ei kai lapsiperheillä voi olla kuin asunto, päivähoito, tällaiset niin. Terveydenhoito. Aloitetaan siitä, onko demarit luvanneet, yksinäiselle tai rikkonaiselle perheelle luvannut kämpän kaupungista, kun siihen jono eiten tulee yllättäen noin 10-20 000. Ei se niin mene, kyllä. Niin, siis, niin se menee juuri näin. Mä en ole itse, mä annan kaikki nämä papereita. Ja sen jälkeen, kun mä tipusin sillä tielle joku 1000 joku, ja sen jälkeen mä menetin niin kuin luottamuksen tähän kaupunkiin. No, demarit lupaa. Onhan meillä lapsiperheille, onhan meillä tukitoimia. Ei mitään. Kaikki meni saman tien. Liian vähän on, mutta ei voi sanoa, että ei mitään. Mä olen varmaan tämä välinputoja, mikä niinku koettaa tai niinku on kokenut tämän kaikkien demarien paskannousun tai uhon tai meidän aamupuolella maksamisen jälkeen. Niin, me ei valitettavasti ole suuren puolueen täällä. Me pitäisi saada enemmän valtaa, että olisi näitä asioita hoitaa paremmin. Kyllä mä tiedän, siis mä en ole ollut yksinhuoltaja Helsingissä, mutta mun tyttäreni on. Tiedätkö, seuraavan kuukauden jälkeen, puhutaan heinäkuusta, jokainen aamupala, mitä mä syön täällä kaupungissa, mä tuun laskuttamaan demareita joka saatana aamu. No, kuule, se on 3,5 euroa. No, se lasku. Ei valitettavasti ole. Oikein, älä rupea. Sanna Maria on luvannut, että se käyttää meidän verorahoja. 8,5 euroa kuukaudessa. Ja johonkin henkilöisyyn pelätkin. Onhan siellä pakko olla ihmisiä. 8,5 hunttia mä tuun hakee fyrkkaa joka saatana aamu. No ei kuule ihan onnistu. Ei sille mahan mitään. Sä et oo pääministeri. On. Ei, pääministeri, kyllähän on luvannut maksaa takaisin. Tai sitten menee silloin pääministeri kusettaa kansaa oikeesti. Miksi se kusettaa kansaa? No ei se kusettaa. Se tekee kuule ihan parhaansa. Näytä mulle faktit, se ei kuljeta kansaa. Se kuule tekee ihan parhaansa. Ihminen on vaan ihminen, se tekee parhaansa. Tää aamupala, se oli hyvin hän käyttää vielä aamupalaetua, kun hän tekee töitä ja ei ehdi käymään kaupassa. Mutta onhan internetissäkin näitä kaikenlaisia kauppoja, voi sä voit tilata ruokaa. Jos vaipon vaihtoa menee 3 huntia kuukauden.
Se on perseestä. Koskaan nähnyt, minkälainen päiväohjelma on päivänä. Ei, mutta oikeasti. Sä voit netin kautta tilaa ruokaa kaupoista. Niin, että samalla kun tulee paikasta toiseen. Ei, mutta onhan sillä se mies, millä se saatana firmakin konkurssi partalla. Onhan sillä saatana aikaa tilalla ruokaa. No, mun mielestä se ei ole nyt asiallista tässä. Ei, kyllä. Se on mun mielestä kansa-asia, että nehän on yksi perhe, ne syö varmaan samasta pöydästä. Ei ole kuule asiallista nyt tässä pääministerin. Kinikä aamupala maksaa 8,5 huntia kuukauden. Ei ole väitettykään. Vielä kylmät. Lopetetaan. Se on vihreiden vuoro. Ai mitä? Sääntö. Ei saa kuvata vai? Ei saa kuvata. Ei saa kuvata vai? Siis ei saa tulla 2 metriä lähemmäs. Teillä ei ole kellään maskia ja turvavälimää. No me ollaan tässä näin. Meillä on kaikilla korona, niin ei me tarvita nyt täällä. Ei oo koronaa. Ei oi! Jos tota me vaan... Se on semmoisen määräisiin rajasin. Ei, se on mun määräys. Ei voi olla toisella. Tää on julkinen paikka. Niin. Siis se on yleinen suositus tällä hetkellä. Suositus? Suositus. Kyllä, minä suosittelen, että pysyt siellä. No mä oon tässä, mutta te ette voi ruveta määrätä, on julkinen paikka. Te ette voi määräillä mitään. No me ollaan tässä, niin tää on ihan riittävää päättävä. Mutta ette voi ruveta ite määräilemään julkisella paikalla. Niin, mutta sä rupesit määräilemään äsken tossa. No mä en tuu. Mä oon tässä. Pysyt säkin kauempana. Sun tuli pyörän viereen istumaan seinään. Voi vittu, täällä on nää vihreät. Ei saatana. Ei. Jotain asiaa vai tuletteko te vaan muuta päähän? No kuva. Ei me mitään häiriköä, mutta te rupesitte meidän... Vihreät! Helsingin vihreät! Ei jumalauta. Saatana. Lähdetään vittu. Ei vittu, joo. Me lähdetään. Ei tuu ikinä äänestää vihreitä, kun ne tommosta. Hei hei! Olen yllättänyt. Ei vittu, heti rupee. Hei, miten ne voi ruveta määräilemään julkisella paikalla? Joo. Mulla on kaikissa muistijaltoissa. Mulla on käyty vasemmistoja ja näitti teltoissa vittu, niin ei mitään niinku valittamista. Mutta tää rupee heti uudisemaan. Noi rupes valittaa. Vihreät. Hei, mut siis tohon...